No niin, tervetuloa pitkästä aikaa videon pariin. Toivottavasti saadaan yli, tai ainakin 10 minuuttia. Joten, mä oon miettinyt ja tän että mistä mä alkaisin tekemään videoita. Ja mä laitan tähän kohtaan 3 peliä, mitä mä pelaan ainakin. Joo, no, jos olette kysymässä, että mitä mulla menee tai mitä mulle kuuluu, niin mulle kuuluu todella hyvää. Sanotaan nyt näin, että maltan tuskin odottaa vuotta 2021. Tietä ja lopuille ei puhuta. Kyllä. Ja mä oon pelaillut. Ja joulun valmistunut ja ollut kotosalla ja tehnyt vähän kaiken näköistä ja mitäs mä en oikein puhelisin. Mai Summerkaarista tulee ainakin videota, kun mä ehdin perehtyyn siihen enemmän. Ja ehkäpä tulee myös Fifemistä. Joo, semmonen roolipeli, et en ole ihan varma vielä, et teinkö videoit siitä vai miten, mutta aika näyttää. Ja sitten kun on se 300 tilaajaa, niin mä teen sen asunnon esittelyvideon, mistä mä oon puhunut ja kauan. Silloin kun mä muutin edellisestä kämpässä ja näin, niin Joo. Ja jos joku muistaa sen yhden asian, missä mä tein videon, niin. Ja lopuille ei kerrota. Joo. Ja CS:stä tulee videoja ehkä Far Cry 5.
ja kutosesta takia. Jos tää on mobiilipeleissä ja vastaavista, että niin. Ken tykkää, ken ei. Se ei oo mun ongelma. Vaan se ongelma on, että sä oot unohtanut tilata mun YouTube-kanavan link. Siellä alhaalla kumminkin joo. Joo. No. Kello on vähän päälle 11, niin jos mä alan editoimaan tätä videon pätkää, niin tilaa kanava ja laita kilikello päälle ja pääset nauttimaan. Ja tiedoksi niille, ketkä luulee, että mä puhun näin. Mulla on dysvasia, eli se on tämmöinen, että pieniä, että mä osaan puhua niin kuin kunnolla, mutta mä puhun ihan hyvin, että selkokieltä, että niin. Mut nähdään ensi videossa. Se on tällä erää. Moro!